nyt vanhempana, että siinä on joku taika siinä tavallaan sävellyksessä ja sitä osaa vielä ehkä vähän niin kuin enemmän arvostaa tietysti. Siinä on kuitenkin puhutaan myös lapsen kuolemasta. Miten voi kokea, että joku toinen on läsnä. Niin kuin ehkä yhden päivän vuodessa muistaa niitä edes menneitä sukulaisia ja perheenjäseniä ja ystäviä. Ja muistella niin kuin ihmisiä, ketkä on tärkeitä. Hienoa kuulosti tollanen biisi sun esittely. Jotenkin siinä on hienoa suomalaisessa niin kuin joululaulukulttuurissa just toi kipeiden asioiden, niin kuin, että se ei ole meillä Pohjolassa aina ollut niin yksioikoista varmaan tuo joulu. Se on ollut aika rajuakin. Niin, siellä on hienoja biisejä kyllä. Se on Topeliuksen teksti sama kuin toi Sylvia, mutta se Topelius on niinku kirjoittanut se silleen, että sen poika, oma poika kuoli edellä vuonna. Kuvat lapsuudessa järven aalto jäätynyt talvipakkasessa. Varpunen pienoinen syönyt kesäinen järven aalto jäätynyt talvipakkasessa. Pienen pirtin portailla oli tyttö kulta. Tule varpu riemulla, ota siemen multa. Joulu on koditon, varpuseni onneton. Tule tänne riemulla, ota suota, palkita Jumala, tahto kerran sinua, kiitollisena siemenen otan. Kiitos. Tämä on mahtava. Hieno. Sä kyllä laulat täysin. Kesällähän tää kanssa todettiin, mutta tosi hienosti. Vanha kuorpoika vetää. Niin.
Nyt on jäbä tulessa, hei. Se on hienoa. Kirkkorundille vaan. Mm. Ei, mulla on hyvä mieli silleen, että kun mä jotenkin... Mä oon sanonut sitä monesti, että rap oli mulle se ilmaisukeino, jonka mä valitsin. Ja tää on mun intohimo niin kuin pelleillä näillä niin kuin sanoilla ja näin. Ja sit nyt jotenkin myöhemmin, kun on havainnut sen, että mikä voima siihen lauluunkin niin kuin sisältyy, niin sit jotenkin silleen, että sen takia mulla on se jotenkin tosi hyvä... paikka uralla, niin mä koen, että on tosi paljon haasteita ja saavutettavaa. Että niin kuin, että ollaan vasta ihan alussa tietyillä jutuilla. Taas tekis niin kuin aina kaikilla näköjen lahjan annossa. Mieli selittää, mutta en selitä ennen kuin olet saanut lahjasi. Kiitos. Alkon pussissa. Mutta ei ole mitään. Ei ole alkon tuote. Lahjani on seuraavanlainen. Ei mitään. Ei mitään. Tämä on niin 2019 nimenomaan ilmastoystävällinen maini. Oho. Lahjakortti. Tervetuloa Haikon kartanoon. Hyvää joulua perhe Laiholle. Kartanon brunssi kuohuviinillä kahdelle. Wow. Se on nyt kahdelle siksi, että sä oot niin puhunut siitä, jolloin supervoimia siellä kotona ja se on niin ihana, mitä sä puhut sun perheestä. Niin sitten jotenkin ajattelin, että teidän pitää päästä kahdestaan jonnekin. Ja sitten tuohon tietenkin liittyy se, että jollei teillä on jotain semmoista, että mummot on joka tapauksessa, niin me tultaisiin tosi mielellään meidän tyttöjen kanssa hoitamaan teidän lapsia siksi aikaan. Koska mä tiedän, että se on tosi mahdotonta päästä pienten lasten vanhempien kahdestaan minnekään, mutta tota noin... Sitten aina jos antaa tällaisen lahjan, niin siihen täytyy tehdä se, että lasten hoito järjestyy. Toinen meni yli budjetin. Aivan mahtavia. Meidät on ihania pienen lasten kanssa, vaan myös tietenkin, mutta ne jotenkin jaksaa niitä leikittää. Vau, kollegat. Kiitos paljon. Huomaalaista. Anna armo ymmärrys, hyvän usko hyväksy. Anna armo joululevy, olikohan se 2015, mä en nyt tarkkaan vuotta muista, niin tuli sellainen olo, että mä voisin sellaisen tehdä ja siihen tuli tehtyäkin kaikki ne sellaiset, mikä niin kuin eniten sydäntä jotenkin kosketti tai itseä kosketti, niin sitten lähdettiin kiertueelle kattavia niin kuin kirkkokonsertteja. Mä oon yrittänyt uskoa johonkin sellaisen korkeampaan voimaan heikkoina hetkinä, että onko tässä maailmassa joku Jumala tai niin kuin siihen Raamatun ja sellaisen niin kuin kirkolliseen, niin ei mua kukaan tullut hakemaan kuitenkaan niin, että ei se ole tullut mun luo. Niin sitten mä oon ajatellut, että se rakkaus on niin kuin suurin Jumala, että jos siihen niin kuin sitä jaksaa, siihen jaksaa uskoa, niin se voi vapauttaa. Kun mä en usko mihinkään sellaiseen korkeampaan voimaan, mutta kyllä kirkot on sellaisia pyhättyjä ja metsiä, että siellä on jotenkin hyvä olla. Joo, mutta siellä niin kuin kerääntyy aina sille ihmisiä, toiset uskoa ja toiset ei. Mm-hmm. Ja sitten siellä kirkoissa esiintyminen, niin se on juhlavaa, se on hienoa. Yli 10 vuotta sitten lapset oli silloin pieniä, sellaisia 10-vuotiaita ja sellainen joulujuhlat, koulujoulujuhlat, ne oli jotenkin sellaisia sydäntä särkeviä ja söpöjä. Ja sitten siihen liittyi joku körttiläisyys, eteläpohjalaisuus ja sellainen virsimäisyys tuohon biisiin. Sytytä mun sydämeni on laulun nimi. Menehän laulun. Niin joo, on mulla yllätyskin. Sillä levyllä, joka levytettiin silloin, tai se biisi, jota levytettiin 10 vuotta sitten, niin Kukka Lehto-niminen hieno tyyppi, joka soittaa mun mielestä parhaiten viulua tässä maassa, niin soitin hänelle ja hän pääsi nyt tulemaan. Kukka on siis mun bändissä. Jäänne Tompi. Otetaan Kukka sisään. Otetaan tuonne Vax Mäkisen. Hyvä, sama Mäkinen. Tervetuloa. Ei muuta kuin
lauseen. Syntymälle kunnia, anna rauha valoa. Syntymälle kunnia, anna rauha valoa. Lapsi kaunis herttainen, laulaa meille iloiten. Lapsi kaunis herttainen, laulaa meille iloiten. Kiitos Lauri ja hieno juhlista toi. Aivan mahtava veto. Thank you. Kiitos paljon. Mitä sanoi vielä? Nyt se meni vähän sellainen säädykkään. Hieno. Tuossa oli vähän tuollainen irkku. Fiilis. Kyllä tekin mennä. Musta kova pakko ilmaa. Toivottavasti. Se on hyvä voi, hyvin mennä. Hienosti soitat. Mahtava kohta. Bändi nauttii. Se on hyvä.